Terve! Minä olen kiinteistön välittäjä Tuomas Kukko ja tänään tutustutaan tosi makeeseen rempattuun kaksioon Helsingin Munkkiniemessä osoitteessa Munkkiniemen puistotie 1. Sisääntulostani tässä on tosiaan tänne eteistila. Tässä on tilaa esimerkiksi tämmöiselle naulakolle. Tuolla on siivouskaappi ja sitten tilalla vaatehuone. Ja sitten tästä eteisestä pääsee suoraan tähän avaraan olohuoneeseen. Olohuoneesta pääsee sekä keittiöön että makuuhuoneeseen ja otetaan vaikka keittiö tästä ekana. Keittiössä on tämmönen hyvin skandinaavinen pelkistetty ilme. Täältä löytyy avohyllytilaa ja sitten on puutasot ja tämmöiset tosi makeat peilimalliset vaaleet etusarjat. Jääkaappi ja pakastin on integroitu tonne. Löytyy uuni, mikro sekä sitten erillisellä pullolla niin tää Smegin todella makea kaasuliesi, eli joka kokkaajan unelma. Sitten me päästään täältä tyylikkäiden pariovien takaa tänne tosi tilavaan valosaan makuuhuoneeseen. Täällä on runsaasti kaappitilaa ja sitten täällä on vielä tämmönen hyvän kokoinen alkovi, joka voisi toimia esimerkiksi tälleen verhoilla tai vaikka kevyellä väliseinällä eroteltuna niin työhuoneena, pikku makkarina tai vaikka lastenhuoneena. Tämä mahdollistaa tosi paljon tähän pohjaan erilaisia funktioita. Sitten täältä löytyy kylpyhuone. Tämäkin on vastikään remontoitu. Todella tyylikäs. On lämpöpatteri ja sitten on suihku, mahtuu oma pyykinpesukone tuohon hyvin ja sitten tietty veski ja lavuaari. Ja sitten tässä on tämmöinen pikkukäytävä ja täältä päästäänkin takas tähän eteistilaa. Mut hei, tää on tämmönen asunto. Mikäli sä kiinnostuit tästä asunnosta, niin oon muun yhteydessä ja jutellaan lisää. Minä olen kiinteistön välittäjä Tuomas Kukko. Nähdään näytöllä. Tulisiko tästä sinun uusi kotisi? Tämänkin kohteen myynnistä vastaa Tuomas Kukko. Lisätietoja tai oman yksityisesittelyn saat ottamalla yhteyttä. Nähdään näytöllä.